Minkälaiset tunnelmat, kun 31 vuotta sitten ensimmäisen kerran Uuno hyppäsi Valkokankaalle? No silloin mä olin sitä mieltä, että tää, meillä oli ollut se sketsihahmona Spede Showssa, ja mä olin aluksi vähän sitä mieltä, että onkohan tästä niinku elokuvan aiheeksi asti. Ja oli väärässä kyllä, että... Minkälaista vääntöä siitä käytiin silloin, kun Uuno-hahmoa sovitettiin Valkokankaalla? Ei sitä isoa vääntöä käyty. Me Speden kanssa kaksisteen lähdettiin sinne Muonion kieppeille Speden mökille Lappiin, ja siellä alettiin sitä käsikirjoitusta vääntöä, ja kyllä se mulle aika aikaisessa vaiheessa paljastui, että ollaan taidettu osua aika kivaa juttu. Minkälainen se tekoprosessi oli silloin, kun sitä telkkarin Uunoa soviteltiin? Miten se hahmo lähti piirtymään? No hahmo kyllä oli jo siinä vaiheessa mulle hyvin tuttu. Se oli niinku herkullista aikaa muutenkin, että improvisaatiolla oli hyvin paljon tilaa. Mutta sitä ensimmäistä leffaa tehtiin TV-tekniikalla, eli se tarkoittaa sitä, että oli... Tehtiin ikään kuin TV-näytelmää, että hyvin pitkiä jaksoja, ja siellä oli aikamoiset ulko-oppimiset Marjatta Raidan kanssa. Meillä oli... Ja Uunohan nyt puhuu koko ajan. Uuno puhuu koko ajan. Sanoit, että improvisaatiosta lähti aika pitkälle. Tarkoittaako tämä sitä, että Uunon rooli on vapaa rooli ollut sulla? Mitä tarkoitat vapaa? Sitä, että siis sä olet saanut... Vuorosanoja keksiä lennosta. Joo, kyllä, mutta että kun oli niin pitkiä vuorosanoja, niin se ihan täsmällinen ulko-osaaminen pitkissä autoissa oli pakko käyttää sivulauseita. Kyllähän ne oli kaikki käsikirjoitettuja hyvin pitkälti. Mutta kyllä mulla Speden kanssa työskennellessä ja Eren kanssa työskennellessä aina on ollut mahdollisuus improvisoida. Onko sulla selitystä itsellä siihen, minkä takia Uuno on ollut niin suosittu? Kyllä mä uskon, että meidän on niin helppo tunnistaa siinä itsemme. Uuno on kuitenkin semmoinen määrätyllä tavalla anarkistinen hahmo, ja ei tähän osittain laiskuttaa, ei suostu tähän rullaan ja olemaan niin kuin yhteiskunnan tämmöinen malliedustaja. Uunolla on haaveita niin paljon ja mielikuvitusta. Kuinka paljon Uunossa on sitten Vesa-Matti Loiria? No hyvin paljon. Ja hyvin paljon Pasasta. Ja kyllä sieltä löytyy niin kuin Kokkostakin, kun me kaikki ollaan siitä saatu säheltää. Mutta kyllä Uunossa löytyy Vesa-Matti Loiria. Enemmän kuin kehtaa oikeastaan tunnustaa. No nyt kaiken kaikkiaan viimeinen Uuno saa ensi-iltansa perjantaina. Minkälaisen mielin sitten nyt lähdetään Uunoa hautaamaan? No hyvillä mielin, että kyllä 6 vuotta sitten tehtiin edellinen, ja mä olin sitä mieltä silloin, että tämä on jo viimeinen. Mutta sitten se, että tätä lähdettiin nyt oikealla tavalla hautaamaan, tekemään tämä piste iin päälle. Hyvä vertaus. Kyllä se oli hieno kokemus. Ja sitten oli tämä koko vanha ryhmä mukana periaatteessa, appiukosta lähtien. Ja mä luulen, että elokuva on, ja mä en ole katsonut itse pätkääkään, mutta mä oon kuullut, että elokuva saa aikaiseksi vähän muunkinlaisia reaktioita kuin pelkkää naurua. Tosin se on hauska varmaankin, se on se pääasia, mutta et kyllä siinä on sellaista nostalgista. Miksi et sä itse halunnut nähdä sitä? Siis nyt... Mä en ole enää pitkään aikaa halunnut nähdä elokuvia siinä vaiheessa. Mä haluan kuitenkin katsoa ne sitten valmiina. Jos ei ole sitten jotain syytä, että haluaisi itse olla jotenkin leikkausvaiheessa mukana, joka yleensä ei se näyttelijälle ole mitä se näyttelijälle kuuluu? No ei se kuulu oikeastaan yhtään. Mutta on ollut sellaisia tilanteita, silloin kun me tehtiin esimerkiksi just näitä Pasasen tallin juttuja, niin mulla olisi ollut mahdollisuus, koska mä oon ollut käsikirjoituksessakin voimakkaasti mukana. Oli mahdollisuus olla leikkausvaiheessakin mukana, mutta en halua enää nähdä etukäteen ottoja. Eikö sitä kestä katsoa?
No se on sitten ihan helvettiä, kun ei ole nähnyt yhtään ja menee sitten ensi iltaan ja saa migreenin siellä, mutta se on aina kuitenkin erinäköinen kuin itse on kuvitellut. Mutta mä haluan nähdä sen valmiina pakettina ja pohtii sitä sitten silleen. Uskallatko nyt kuitenkin katsoa pienen pätkän siitä? Uskallan mä pienen pätkän. Katsotaan. Sydämellinen touhu. Heti kun rakkaan aviosiippas elämä alkaa kääntyä niin kuin ehtoon puolelle, niin ei muuta kuin äijä vaan ukkokotiin temetikkojen joukkoon. Lopeta jo, Uno. Niin just Uno on tehtävänsä tehnyt. Uno saa poistua. Eihän tässä siitä ole kysymys. Vai ei? Kuule, vaikka tämä ulkoinen hapitukseni on reissussa vähän rapistunut, niin löytyy täältä rypistyneen kuorealta vielä semmonen nuori Adonis, joka ei ukkokotiin kaipaa eikä vielä jouta. Rauhoitu nyt. En minä sinua ole vanhainkotiin viemässä. Ei, me menemme tapaamaan äitiä ja isää, jotka ovat muuttaneet sinne. Voi helvota, että sä äkäti luuli, että loppu jo lähellä. Vinisi kuule elämä niin kuin videonauhalla tosta silmien edestä. No siinä ei paljon katsottavaa ollut. Ja mitäs toi mahto tarkoittaa, hä? Uuno on tehtävänsä tehnyt, Uuno saa lähteä. Kyllä mun mielestä toi sarja nyt on päättynyt. Oli hauska tehdä tää viimeinen ja mä uskon, että se on monella tavalla vähän poikkeuksellinen elokuva. Kun katsotaan tätä Uunoa niin kun sun näyttelijän ja taiteilija Vesa-Matti Loirin kautta, niin minkälaisen jäljen se on jättänyt sinuun ja sun taiteilijuuteesi? No kyllä mä muistan, että nuorempana näyttelijänä mulle tuli vähän vanhemmat näyttelijät tai näyttelijäkollegat tai jotkut ohjaajatkin sanomaan, että kyllä toi on vaarallista, että sä teet tommoista juttua, että sua on vaikea enää ottaa tosissaan sen jälkeen. Mä en ole ikinä halunnut uskoa, että ettei voisi tehdä komiikkaa ja sitten tragiikkaa tai laulaa leinoa tai tehdä jotain muuta tai käydä nyrkkeilemässä välillä. Se on ihmisen omasta halusta ja mielikuvituksesta kiinni. Ja mielestäni, mä uskallan sanoa näin, mä oon pystynyt näiden muutaman kymmenen vuoden aikana todistamaan se, että se on mahdollista. Nyt voi olla turhapurona ja voi olla jonain muunakin. Eli haittaa ei ollut. Onko Uunosta ollut hyötyä? No on, kyllä mulla on Uunosta hyötyäkin ollut. Mutta sanotaan näin, että kyllä mä jo... Että se julkisuus, mitä näyttelijä ilman muuta hakee tai esiintyjä hakee, kyllähän se rehellisesti on myönnettävä, että kyllähän siinä joku tämmöinen aika iso ego takana on. Että niin kyllä mä olin jo tullut niin kuin julkisuuden henkilöksi ennen kuin on Turhapuro. Ja että kyllä mut niin kuin suomalaiset tavallaan tunsi. Mutta sanotaan näin, että se on ollut hyvä tapa päästä tekemään nopeata komediaa. Tutustunut hienoihin vastanäyttelijöihin, siinä on käynyt, ja sitten on ollut upeita mimmejä. niitä on riittänyt jo uudessakin, niin. Epäilemättä on jo. Ei Vesa-Matti Loiri olisi niihin saanut mitään kontaktia, tuskin. Uunon kautta aika mukava. Joka tapauksessa olet kuitenkin Uunon rinnalla kuljettanut lukuisia muitakin taiteellisia ambitioita sillä tavalla, että siis nimet Bellman, Hesse, Leino liittyy vahvasti sinun. Onko sä niin kuin nimenomaan tarkoituksella hakenut vakavampaa puolta, jotta ihmiset näkisivät sen? No en. Kyllä se on se, mitä mä oon halunnut tehdä. Sitten se osa-alue on ollut... Musta on täytynyt saada tehdä molempia. En mä halunnut todistaa jollain Hessellä tai... Vaan ne on ollut asioita, joita mä haluan viestittää. Eihän ne ole mun kirjoittamia, mutta mä oon niin kuin... rakastunut, ihastunut niihin asioihin ja halunnut viedä niitä eteenpäin. Mä uskallan sanoa näin, että tietäen, ettei kaikki suinkaan ole sitä mieltä tai samaa mieltä, miten Leinoa tulkitaan, mutta kyllä mä kuitenkin uskoisin, että esimerkiksi kyllä ihmiset, suomalaiset tuntee Leinoa vähän paremmin kun on kuunnellut näitä levyjä. No sitten jos katsotaan niin kun sinua taiteilijana vielä, niin sä oot halunnut tulkita muiden tekstejä, siis juuri edellä mainittuja ja sitten myös Junnu Vainiota. Nyt tuoreempana juttuna, ootko itse ajatellut kirjoittaa tai miksi et ole kirjoittanut? Mä oon kirjoittanut ja kyllä mulla vähän tekstejä on jo levytettynäkin muutama, mutta ne on... kyllä mulla on kirjoitettuna ja nyt olisi tarkoitus vähän sitten, että se vähän mitä mä niin kuin työtä kalastamisen lisäksi meillä ensi kesänä
hapiset teidän on kirjoittaa. Mutta mä oon kyllä laittanut niitä aika kriittinen omien tekstien suhteen. Sä olet 42 vuotta ollut näyttelijänä ja nyt jos ajatellaan tilannetta, että sulle tarjotaan roolia X ja ohjaaja Y sen sitten ohjaa, sanotaan vaikkapa teatterilavalla, niin minkälainen prosessi se on sikäli, että ohjaajan ohjaa näyttelijä, voiko sua ohjata? No sitä pitäisi kysyä kyllä ohjaajalta, mutta kyllä mä tiedän, että mä varmasti, ei mua sillä lailla voi ohjata. Voi ohjata, mutta kyllä mä mieluummin haluaisin, että se olisi sitten kommunikointia ja siitä asiasta puhumista ja että molemmat ottais toiseltaan vastaan, mutta ohjaajan, etenkin elokuvahan ohjaajan työ täysin, mutta en mä hankala ole, mutta en mä ota semmoista juttua vastaan, jos mä en tiedä, jotenkin vaistoo, että tulee se ohjaajan kanssa toimeen. En mä viitti lähteä semmoiseen. Tämän viikon lopun lehdessä sanoit haastattelussa, että et aio kirjoittaa muistelmia, vaikka 10 vuotta sitten 50-vuotishaastattelussa ilmoitit, että muistelmat tulee. Mikä on nyt tilanne? No mä en aio kirjoittaa, koska mä oon lukenut tuossa muutamat muistelmat viimeisen 5 vuoden aikana. Ja jos se asioita voisi sanoa niin kuin ne on, niin mitä niistä sitten puhuu? Miksi et voisi sanoa niin kuin ne on? Mä en halua loukata. Siitä olisi väkisikin loukattua. Enkä mä pidä sitä niin merkillisenä tai tärkeänä asiana, että muistelkoa sitten jälkeen. Että jos on syytä muistella, niin se on hieno asia. Se on jotain aikaiseksi. Kun et kerran muistelmia aio kirjoittaa, niin tehdään sulle tämmönen sana-assosiaatiotesti, jossa siis tilanne on se, että mä sanon täältä sanan ja sen jälkeen mahdollisimman nopeasti sanot, mitä mieleen tulee. Näitä sanoja on aika monta ja ne tulee eri puolilta. Lähdetään liikkeelle. Ruska. Lappi. Presidentti. Tarja Halonen. Tatuointi. Perseessä. Verkko. Kalastusmuoto, jota en käytä. Perhe. Useita. Kekkerit. Vähenemään päin. Tekstiviesti. Välttämätön paha. Laihdutus. Välttämätön paha. Tipu. Tus. Veroilmoitus. Taikalapu hukkunut, arvioikka pojat. Kehä. Nyrkkeily, matsi. Teeskentely. Se on asia, joka ehkä kaikkein eniten ottaa päähän. Etenkin, jos sen näkee itsessä. Matti. Nykänen. Pallo. Jalka. Kattila. Kalakeitto. Lava. Maitopohjainen. Lava. Estraadi. Kritiikki. Välttämätön paha sekin. Ystävä. Harva. Kiitos. Kiitos.